Mä luen tätä mun sähköpostia ja huomaan, että mä en ole vieläkään saanut sitä sun self-tapea. Mikä self-tape? I'm Tiina Vainio, actor, and I am applying for the role of the nun in The Flames of Darkness. Kai sä nyt tajut, Tiina, että tää on ihan mieletön rooli. Et jos sä saat tämän, niin tää saattaa muuttaa sun ihan koko elämä. I will do the deed! I will kill him! For love! With the flames of love! Kaikki on hyvin. Mä en oo sairas. Mä oon näyttelijä.